Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Viime viikolla inflaatiolukujen jälkeen saatiinkin sitten vuoden vahvin laskupäivä ja karhukeissi sen kun vahvistuu. Tervetuloa taas Tradisclubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja tällä hetkellä ainakin tuntuu, että finanssi Twitterissä, niin siellä on karhukeissiä tarjolla, on härkäkeissiä tarjolla ja oikeastaan puolesta ja vastaan, että mihin hinnan pitäisi nyt tällä hetkellä lähteä, makrosyistä johtuen tai mistä tahansa syystä johtuen. Mutta tänään me ajateltiin, että voitaisiin katsoa vähän, että mitä siellä karhupuolella on ja mitä siellä härkäpuolella on, niin sitten sen jälkeen katsojat pystyy päättämään, että kumman keissin puolella he haluaa olla. Otetaan semmoinen pieni battle tuohon loppuun. Mennään alkuun katsomaan, mitä tuolla on tapahtunut. Ja mikäs muukaan kuin SP500 ja päivägraafit. Ja niin kuin näkyy tästä graafilta, niin saatiin todella raju laskupäivä tuossa inflaatiolukujen jälkeen. Se oli noin 5% SP500 sen puolella, Nassessakin taisi olla jopa vähän enemmän. Ja sen jälkeen valahdettiin nyt sitten tämän kapenevan kolmion alapuolelle, mitä ollaan seurattu täällä jo viikkotolkulla. Ja nyt sitten se on ehkä vähän semmoinen niin kuin negatiivinen signaali sitten ton hinnan kehityksen suhteen. Toki mehän saatiin 2 oikein loistavaa tuommoista ostopainekynttilää. Nämä on niitä sun lemppareita. Että nämä periaatteessa kertoo siitä, että hinta kun on käynyt alhaalla, niin siellä on tullut ostajia paikalle niin kuin oikein isolla rintamalla ja ne on ostaneet taas hinnan ylös. Mutta nyt kun ollaan tavallaan tultu jo ton edellisen tuen, eli tämän nousevan vihreän trendiviivan alapuolelle, niin sehän toimii nyt vastustasona. Ja nyt esimerkiksi tämän päivän kynttilä, niin ei ainakaan tällä hetkellä hirveän positiiviselta näytä. Joo, no tosiaan tämän päivän kynttilä kertoo vasta siitä, mitä on tapahtunut tässä Eurooppa-session aikana. Jenkit ei aukea vielä parin tuntia, eli ei lueta vielä liikaa tuosta tämän päivän kynttilästä, mutta katsotaan noin 2 jo muodostunutta kynttilää, eli nämä 2 viimeisintä, niin ne tosiaankin kertoo siitä, että kyllä niin kuin jotain ostajia taas löytyy näiltäkin tasoilta. Ja tosiaan nyt breikattiin niin kuin tämän kapenevan kolmion ulkopuolelle, ja mitä mä en yleensä tykkää tehdä, kun ne muutenkaan hirveästi käytä trendilinjoja, on se, että mä piirtäisin uudestaan tämän trendilinjan, mutta tällä kertaa se vaikuttaa sen verran validilta se piste, miten tämä voi piirtää, niin mä teen sen nyt kuitenkin niin, että mä piirrän sen täältä käytännössä kynttilöiden kehon pohjasta tuon trendilinjan uudestaan ja käännän sen pikkasen alaspäin osumaan tuohon kesäkuun pohjaan, jolloin se käytännössä koskettaa myös näitä juuri tehtyjä pohjia ja sitten pikkasen validoi myös tätä trendilinjaa tässä asennossa, eli käytännössä siitä ollaan saatu nyt osumaan ylöspäin. Eli käytetään tuota trendilinjaa nyt vielä tällaisena pikkasen pienemmässä kulmassa kuin se on meillä aikaisemmin ollut, koska se vaikuttaa siltä, että se voisi olla vielä validi. Ja tosiaankin tällä viikolla on luvassa taas niin kuin mielenkiintoisia tapahtumia markkinoilla. Keskiviikkona on Fedin korkokokous. Se on lähes pommi varmasti yli 100 pisteen päivä tuolla SP500 puolella. Tarkoittaa sitä, että erittäin iso liike on tulossa, jos niin kuin historia tänä vuonna mitään kertoo siitä, että yleensä Powell puhuu kurssit yleensä itse asiassa nousuun, ja sitten seuraavana päivänä, eli torstaina ollaan taas lasketettu isosti, jos katsoo näitä keskiarvoja. Eli mielenkiintoista nähdä, että mitä tämän viikon tai loppuviikon aikana tapahtuu, koska sillä voi olla isokin merkitys siihen, että miltä tuo tekninen kuva näyttää. Eli viime viikolla tosiaan toi tiistai ja pettymys inflaatioluvuista aiheutti äärimmäisen ison iso laskupäivä yli 2 vuoteen, ja pelkästään tämä yksi 6-tuntinen tässä käytännössä muutti teknistä kuvaa kuitenkin niin kuin aika huomattavasti sinne negatiivisempaan suuntaan, mutta edelleenkin tämä 3900 pistettä tässä niin on ehkä niin kuin se tärkein taso, mitä kannattaa seurata, ja ehkä niin kuin voi sanoa, että sen alapuolella ehkä karhut on niin kuin voimissaan ja se karhukeissi alkaa voimistumaan, mutta sitten taas tuon 3900 yläpuolella, ja etenkin jos tuosta Fedistä saadaan niin kuin selkeitä pomppua taas kohti 4 tonnia, niin se härkäkeissi alkaa pikkuhiljaa voimistumaan. Eli tällä hetkellä, kuten monesti aikaisemminkin on todennut, että kun ei ole aivan selvää suuntaa ja mielipidettä siitä suunnasta lyhyellä aikavälillä, niin näkemys on aika neutraali ja oma salkkukin heijastelee sitä aika hyvin, eli siellä oikeastaan Teslaa pelkästään 1 rivi ja ei muita positioita, että seuraillaan nyt toi Fedi eikä pois alta ja katsotaan sen jälkeen isompia peliliikkeitä tuonne salkkuun. Jos sitten otetaan vielä tällainen toinen positiivinen tukilinja tänne graafeille, niin jos vedetään tuolta koronapohjista asti ja vedetään se nyt sitten tuosta kesän pohjista kulkemaan läpi, niin
sen mä näkisin, että se on kumminkin sellainen seuraava selkeä tukitaso tai tukiverkko tälle hinnalle, että jos se nyt yrittää painua alaspäin tästä, toki se ei paljon alempana ole kuin toi sun piirtämä viivakaan, mutta voisi olettaa ainakin, että kun se on tuommoisen ison pohjan sekä äskeisten pohjien kautta kulkeva, niin suhteellisen vahva kumminkin. Joo, toikin on ihan mielenkiintoinen havainto ja tosiaankin mitä tärkeämmistä ja mitä pidemmän ajan pohjista tai huipuista näitä trendilinjoja piirtää, niin yleensä sitä merkityksellisempiä ne on. Ja nyt kun puhutaan tuosta koronapohjasta, niin se on tosiaankin useamman vuoden pohja ja voidaan piirtää toi kosketuskohta tuolta kesäkuun pohjista, jolloin saadaan piirrettyä tämmöinen niin kuin aika samansuuntainen trendilinja, mikä tämä äskenkin piirretty oli. Eli kyllä niin kuin tälläkin voi olla validiteettiä. Nythän meillä on vain 2 pistettä vasta, kun tähän trendilinjaan osutaan, että siinä mielessä se ei ikään kuin vielä vahvista sitä, että se olisi mitenkään validi, että vaaditaan, että nähdään ainakin se 3. pomppu siltä, koska muuten yhdistää vain 2 pistettä. Että käytännössä, jos tuolle trendilinjalle tullaan ja saadaan sitten joku reaktio, niin voidaan pitää sitä ihan validina trendilinjana. Voitaisiin katsoa pitkästä aikaa täältä graafeilta myös noita jenkkikorkoja, koska tämä on ehkä niin kuin se suurin tekijä, mikä markkinoita ja niiden arvostuskertoimia on painut tänä vuonna alaspäin. Eli nimenomaan tämä vahva nousu, mikä on lähtenyt täältä vuoden alusta, ja oikeastaan tämä jenkkikorko, 10-vuotinen piikkasi aika lähelle sitä kesäkuun pohjaa, ja siellä saatiin ihan selkeä korjausliike alaspäin myös, mutta nyt tässä viimeisen 2 kuukauden aikana ollaan nähty myös tosi vahvaa nousua, ja itse asiassa nämä jenkkikorot on noussut nyt uusiin huippuihin tämän vuoden aikana. Ja tämä on niin kuin se tosi negatiivinen tekijä markkinoiden kannalta, että ne ei tykkää näistä nousevista koroista. Eli käytännössä se, että jos nämä korot jatkaa nousua, niin se aiheuttaa koko ajan niin kuin lisää painetta tuonne markkinoille. Mutta jos kääntää tämän asian myös toisinpäin, eli tässä nähdään, että jenkkikorot on noussut nyt uusiin huippuihin, mutta samaan aikaan osakemarkkinat ei ole kuitenkaan laskenut vielä uusiin pohjiin. Eli siinä mielessä voi sanoa, että osakemarkkinat näyttää jonkunlaista suhteellista vahvuutta suhteutettuna näihin korkoihin. Ja itsellä on semmoinen näkemys näiden korkojen suhteen, että nämä alkaa olemaan niin kuin aika lähellä sitä kattoa, minne nämä tulee nousemaan. Mä en itse usko mitenkään vahvasti tästä eteenpäin nämä nouseviin korkoihin, ja kääntäen taas sitä voi ajatella positiivisena osakemarkkinoille, jos näiden korkojen nousu pysähtyy tai jos saadaan taas korjausliikettä alaspäin koroissa. Ja tämä ero on vielä isompi tuolla, jos mennään lyhyempiin korkoihin, eli kun tämä 10-vuotinen on noussut vuoden alusta 9,5% 3,5%, jos mennään korkokäyrää pikkasen alaspäin, kun otetaan näitä 2-vuotisia korkoja, niin vuoden alusta tuolta 0,7% tultu nyt 4%. Eli näistä lyhyistä koroista tosiaankin saa tällä hetkellä enemmän korkoa kuin noista pidemmistä korkolapuista, mikä on siis tosi poikkeuksellista, ja puhutaan siitä käänteisestä korkokäyrästä silloin, kun näistä lyhyemmistä lapuista saa parempaa korkoa. Ja tämäkin vaikuttaa siltä, että tämä nousu on niin kuin tulossa loppuun ennemminkin, kun että täällä olisi enää hirveästi varaa nousta enempää, että tämä ei varmaan ole niin kuin keskuspankin tarkoituskaan hirveästi tätä pidemmälle näitä korkoja nostaa, koska tämä alkaa oikeasti satuttamaan jo niin kovasti taloutta, että luulen, että täälläkin aletaan pikkuhiljaa löytämään sitä huippua, joka sitä pientä painetta voi osakemarkkinan puolesta taas niin kuin laskee ja siten ennemminkin olla niin kuin positiivinen tekijä osakkeelle, kun mennään tästä viikkoja tai muutama kuukausi eteenpäin. No miten sitten Saksa, mitä sieltä tapahtuu tällä hetkellä? No Eurooppa on tututtuun tapaan pikkasen heikomman näköinen kuin jenkit, eli täälläkin ollaan valuttu aika lähelle noita tämän vuoden pohjia, ja mitä useammin kerta näitä tullaan testaamaan täällä, niin sitä todennäköisempää se alkaa olemaan, että jossain vaiheessa livahdetaan täältä läpi ja mennään uusiin pohjiin, eli tosiaankin kuten toisteltu useampaan kertaan, niin Eurooppa näyttää niin heikolta, että itse en toistaiseksi katsele Eurooppaa longipuolelta, että jos shorttipuolelle hakee tradeja, niin Eurooppa näyttää paremmalta kuin jenkit shorttien kannalta. Mutta jos katsotaan sitten vaikka Bitcoinia taas, niin täälläkin tämä tuttu 19 000 dollarin raja, mistä ollaan puhuttu, niin edelleenkin toimii jonkunlaisen tukitason, eli eilen ollaan taas muodostettu tämmöinen niin kuin selkeä ostopaineesta kertova kynttilä tänne. Toki tässäkin pätee sama kuin Euroopan suhteen, että tämähän on aika heikon näköinen, ja 19 tonnin rajaa ollaan testattu monta kertaa, että mitä enemmän sitä hakataan, niin sitä todennäköisemmäksi alkaa tulemaan, että mennään joko läpi tai pompataan vihdoin huomattavasti korkeammalle.
Ja tässäkin varmasti toi keskiviikko ja torstai ja se, mitä Fedi sanoo, niin yleensä heiluttaa myös Bitcoinia rajusti, että varmaan tullaan näkemään jompikumpi näistä, että joko rikotaan vihdoinkin toi raja tai sitten pompataan taas vahvasti ylöspäin. Oli aika ympäripyöreä analyysi, että saattaa mennä ylös tai alas, mutta onko sulla antaa mitään kättä pidempää katsojille, että tässähän nyt oli sillain samanlaisia piirteitä kuin mitä se Saksan pörssissä on, että onko tässä jotain semmoista, että ehkä mieluummin olisi sit shorttipuolella tai ehkä pikemminkin katsoisi jotain niin kuin lyhyempää aikaväliä, mistä hakisit niitä tradeja, että nyt tämä ainakin päivägraafeilla, niin tämä nyt näyttää siltä, että hakataan 19 tonnin tasoa niin kauan kuin hakataan ja sitten tapahtuu jotain, niin kuin sanoit. Joo, sieltä oikeastaan tulikin se avain onneen, eli mennään sen lyhyemmille timeframeille. Siellä nämä pienemmätkin liikkeet täällä päivägraafeilla muodostaa oikeasti suuria päivän sisäisiä liikkeitä, joista voi hyötyä. Ja nyt kun me tiedetään, että se Fedi on keskiviikkona, niin mä en treidaajana lähtisi arpomaan sitä suuntaa ennen sitä tässä ollenkaan. Ja antaisin sen Fedin korkopäätöksen kello 21 tulla ulos, antaisin sen jälkeen puoli tuntia markkinalle pikkasen niin kuin miettiä suuntaa, mihin se lähtee. Powellin lehdistötilaisuus alkaa silloin 21.30 ja yleensä siinä vaiheessa yleensä markkina päättää ehkä sen, niin kuin sen ikään kuin oikean suunnan. Et sitä ennen en tekisi mitään ja sen jälkeen alkaisin katsomaan, että kumpaan suuntaan markkina on siinä vaiheessa menossa. Ja siinä vaiheessa niin kuin pyrkisin hyppäämään siihen lyhyen aikavälin trendiin mukaan, koska siitä sen hetkisestä lyhyen aikavälin trendistä helposti muodostuu se pidemmän aikavälin trendi, joka me nähdään sitten taas ensi viikolla täällä päivägraafien puolella. Et siinä mielessä tämän viikon tilanne on aika ideaali, koska me tiedetään, että meillä on tämmöinen iso eventti tulossa, joka aiheuttaa aika varmasti tosi isoja liikkeitä monessa eri markkinassa, monessa eri instrumentissa, koska usein treidaajana sä et tiedä, että missä vaiheessa viikkoa mahdollisesti se iso liike tapahtuu, mutta tällä viikolla me tiedetään, että silloin alkaa se varsinainen ilotulitus ja silloin on niin kuin niitä hyviä paikkoja tehdä hyvinkin nopeasti, hyvinkin isoja hyviä treidejä, kun tiedetään niin kuin kellon tarkkuudella lähes, että milloin siellä markkinalla tapahtuu tällä viikolla. Eli käytännössä nyt ehkä kannattaisi istua käsillään, tai sitten jos haluat treidata nyt tässä vielä ennen tätä kokousta, niin nimenomaan lyhyemmällä timeframeilla. Sieltä löytyy selkeämpiä paikkoja kuin sitten näillä niin kuin päiväkynttilöillä. Juurikin näin. Sitten jos puhutaan vielä vähän Nasseen, niin siellähän oli tämmöinen erikoinen tilanne silloin näiden inflaatiolukujen jälkeen, että kaikki ne Nasdaq 100-osakkeet oli laskussa, ja näin on tapahtunut vain 13 kertaa vuoden 1996 jälkeen. Eli siinä mielessä aika merkittävä ja erikoinen tapahtuma. Joo, tosiaankin se on aika harvinaista, että kaikki osakkeet indeksissä laskee yhden päivän aikana. Siellä on kuitenkin hyvin erilaisia osakkeita. Nasdaqista, vaikka puhutaan aina teknologiaindeksinä, niin sieltä löytyy kaikenlaista hotelliketjua, ravintolaa ja muutakin. Eli tosiaan yleensä kaikki ei laske, kuten nähdään, että se tapahtuu tosi harvoin, vaikka meillä niitä isoja laskupäiviä tässä on ollut viime vuosienkin aikana aika paljon, ja 96 vuoden jälkeen sitäkin enemmän. Itse asiassa näin ei ole tapahtunut tuossa vuodesta 1996 vuoteen 2008 kertaakaan, mutta sen jälkeen huomattavasti useammin. En tiedä, onko se jotain niin kuin tapahtunut osakemarkkinoiden kohdalta sillä tavalla, että nämä on alkanut enemmän nämä yksittäisetkin osakkeet seuraamaan näitä indeksejä, mutta ainakin niin kuin tämän datan perusteella näin on alkanut tapahtumaan vasta niin kuin finanssikriisin jälkeen tai finanssikriisin aikana oikeastaan. Ja tässä tosiaankin nähdään, että mitä on tapahtunut osakemarkkinoilla sen jälkeen, kun on ollut tämmöinen harvinainen tilanne, ja jos katsotaan useampia viikkoja tai kuukausia eteenpäin, niin nähdään myös näitä mediaanituottoja, jotka on käytännössä aina keskimäärin ollut positiivisia. Eli nämä ei yleensä ole kertonut siitä, että on odotettavissa hirveän huonoja tuottoja, vaan ennemminkin siitä, että aika hyviä tuottoja on ollut odotettavissa silloin, kun tämmöistä näin harvinaista keissiä tapahtuu, mitä meillä tapahtui viime viikolla. Ja jos viimeistä saraketta katsotaan, niin 12 kuukauden jälkeen se mediaanituotto tämmöisten signaalien jälkeen on ollut 21%. Ja yksikään näistä keisseistä ei ole tarjonnut negatiivista tuottoa. Et siinä mielessä taas tämmöinen niin kuin tilastonikkarin mielenkiintoinen statistiikka siitä, että mitä tämmöistä tapauksessa yleensä tapahtunut. Et historiallinen tuotto ei koskaan tai tulevasta, mutta ainakin tämä tilasto antaa pikkasen uskoa siihen, että ehkä seuraavankin 12 kuukauden päästä niin toi tuotto tuolla indeksin puolella saattaa olla positiivinen. Jälleen sananen tuosta kausivaihtelusta, eli tosiaankin meillä kohta tämä vuoden heikoin jakso alkaa olemaan ohi, ja itse asiassa kaikista heikoin jakso on nimenomaan tämä syyskuun, nämä viimeiset päivät, se on tuossa itse asiassa
tähän kuvaan ympyröitynäkin toi kaikista heikoin jakso, joka itse asiassa alkaa just tästä päivästä ja jatkuu vähän yli viikon eteenpäin. Ja kausivaihtelun mukaisesti kannattaa olla ehkä hieman peloissaan tässä seuraavan viikon aikana, mutta tosiaan syyskuuhan loppuu tuossa ensi viikon perjantaina, sen jälkeen siirrytään lokakuuhun ja siellä alkaa sitten jo selkeästi enemmän näkymään vihreitä tuolla noiden päiväkohtaisten tuottojen osalla. Ja kuten tiedetään, niin tuo loka, marras, joulukuu on se kaikista vahvin jakso vuodesta yleensä. Eli saattaa olla, että ehkä meillä on tässä loppuvuoden aikana kuitenkin mahdollisuus kuroa kiinni pikkasen noita tämän vuoden isoja tappioita. Ja sitten makrohommeleita. Viime jakson jälkeen, kun oltiin se tehty, niin samana iltana heti tuli nämä inflaatioluvut, ja sen jälkeen tämä oikeastaan muutti markkinaa ja markkinakäyttäytymistä ainakin joltain osin. Sä viime viikolla annoit bear-skenaariolle 30% chanssiä. Onko tämä muuttanut tätä prosenttilukua jollain tapaa tai ylipäätään näkemystä markkinasta? No markkina ainakin koki sen niin, että se hieman vahvisti sitä karhunäkemystä ja markkina sen takia laskikin niin omaa näkemystä, ei juurikaan niin kuin muuta noin 1 kuukauden inflaatioluvut. Ne ei loppupeleissä mun mielestä ollut ihan niin huonot, miksi markkina ne tulkitsi. Ehkä oltiin niin kuin toivottu, että nähtäisiin nopeampaa pudotusta noissa inflaatioluvuissa. Katsotaan kohta vähän tarkemmin, mitä se tarkoittaa noiden lukujen kannalta, mutta ehkä niin kuin tämä niin kuin tärkein asia tuossa, mistä puhuin aikaisemminkin, on nimenomaan tuo korkotaso. Eli toi inflaatio ohjaa nyt vahvasti sitä, että mitä keskuspankit tekee ja nimenomaan mitä tekee korkojen suhteen, ja se korot taas ohjaa sitä, että mikä se on se sallittu arvostuskerroin tuolla osakemarkkinoilla. Ja sen takia tämä on niin tärkeä tämä keskustelu, että vaikka ehkä tuntuu vähän turhalta, että puhutaan tästä koko ajan, niin tämä oikeasti vaikuttaa niin vahvasti tuonne markkinahintoihin, markkinoiden arvostuskertoimiin, että tästä kannattaa puhua ja tätä kannattaa seurata. Ja tosiaankin, koska tuo korkotaso on se kaikista tärkein tekijä, niin voidaan tarkastella pikkasen sitä, että kuinka se on muuttunut tässä ajan saatossa. Eli jos mennään vaan tuohon heinäkuuhun asti, niin nähdään, että minkälainen tämä oli tämä markkinan odotus siitä Fedin korkokäyrästä, eli siitä, että kuinka ajan saatossa toi korko nousee ylöspäin, kunnes se sitten jossain vaiheessa lähtee laskemaan. Ja mitä pidemmälle me mennään tässä viikoissa ja kuukausissa, niin nähdään, että markkinan odotukset siitä, että minne asti Fedi nostaa ohjauskorkoaan ja milloin se lähtee laskemaan sitä, on koko ajan sekä korkojen suhteen noussut, että sen korkojen madaltamisen suhteen pidentynyt. Eli nyt tosiaankin nämä viimeisimmän markkinanäkemyksen mukaisesti ja markkinakonsensuksen odotukset kertoo siitä, että Fedi jatkaisi noita ohjauskoron nostoja aina tuonne 4,3% suurin piirtein, ja se korkohuippu saavutettaisiin tuossa alkuvuoden aikana vuonna 2023. Eli tämän viikon kokouksessa Fedi lähes varmuudella nostaa korkoja sen 0,75%, eli noustaan 3%. Sitten joulukuussa nostetaan korkoja, ei pois kuin marraskuussa. Ja sitten marraskuun 2. päivä, sen jälkeen joulukuussa nähdään koronnosto vielä tonne suurin piirtein 4%, ehkä sinne 4,25kin jo joulukuussa, ja sen jälkeen ollaan niin kuin suurin piirtein valmiita noiden koronnostojen suhteen, ainakin tämän viimeisimmän markkinanäkemyksen mukaan. Ja kuten tästäkin näkyy, niin tämähän muuttuu jatkuvasti, eli kun saadaan uutta dataa, niin markkinaodotus voi muuttua huomattavastikin. Nyt niin kuin joka kerta, kun ollaan saatu uutta dataa, niin tämä markkinan odotus on ollut niin kuin negatiivinen noin osakemarkkinan näkökulmasta. Mutta samaan aikaan tämähän avaa ikään kuin sitten kans ovea sille, että kun koko ajan mennään niin kuin negatiivisempaan odotukseen, niin ehkä jossain vaiheessa ne odotukset on jo niin negatiivisia, että voidaan saada myös positiivisia yllätyksiä tämän suhteen, mikä taas kääntää sen korkomarkkinan hinnoittelua tuohon toiseen suuntaan, mikä on taas osakemarkkinaa tukevaa. Ja nyt niin kuin sama juttu, mikä sanoin tuolla korkojen puolella, että vaikka tämä on mennyt koko ajan näin paljon negatiivisempaan suuntaan, niin siltikään osakemarkkina ei ole rikkonut niitä kesäkuun pohjia, mikä siinä mielessä on niin kuin ihan suhteellisen positiivista, että huolimatta kaikesta tästä negatiivisen uutisen virrasta, niin ei vieläkään olla rikottu niitä pohjia. No sitten se inflaatio. Siellähän odotettiin markkinalla, että sieltä tulisi noin 8% inflaatioluvut, mutta se olikin sitten 8,3, ja just niin kuin sanoit, niin ei ainakaan sun mielestä tuntunut hirveän pahalta niin kuin nämä luvut, mutta minkä takia markkinasta reagoinee? Joo, eli tosiaankin se inflaatio huippu oli 9,1%, sitten kuukausi sitten saatiin 8,5% vuosi-inflaatioluvut ja nyt 8,3%, kun odotus oli 8,0%. Ehkä se kaikista negatiivisen asia oli se, että se pohjainflaatio, eli se inflaation lukema,
mistä ollaan luettu pois energia ja ruoka, jotka on nämä volatiilimmat komponentit, niin se nousi itse asiassa edellisestä kuukaudesta. Mutta jos jatketaan niin kuin tämän headline-inflaation tarkastelemista, eli sen niin kuin pääinflaation luvun, missä on nämä kaikki kategoriat mukaan luettuna, niin siinäkin on niin kuin tärkeää huomata, että mistä se oikein koostuu ja mitä se tulee nyt tekemään sitten jatkossa. Että se, että me puhutaan näistä menneistä inflaatioluvuista, niin se ei ehkä niin kuin auta meitä tulkitsemaan sitä, että mitä se osakemarkkina saattaa tulevaisuudessa nyt sitten tehdä. Et enemmänkin kannattaa kääntää katse tulevaisuuteen ja miettiä sitä, että missä se on se vuosi-inflaatio, kun mennään tuohon ensi vuoden ensimmäiselle puoliskolle, ja kohta ehkä hyvä alkaa miettimään sitten enemmän ensi vuoden toista vuosipuoliskoa, että mitä silloin tapahtuu. Et niin kuin tästä nähdään, niin öljy ja nuo polttoaineet, jotka on se kategoria, mikä tuolla inflaatiossa on ollut se kaikista suurin nousija tässä vuosi-inflaation laskemisessa, niin sehän sai ton inflaatiohuipun tuossa oikeastaan kevään aikana, kesän aikana tuolla Jenkeissä, ja sen jälkeen nämä hinnat on laskenut. Eli nyt kun me nähdään hirveitä vuosimuutoksia siellä vielä, eli hinnat on vahvasti noussut, niin kun me mennään tuohon ensi vuoden puolelle, niin pikkuhiljaa ne vertailukaudet alkaa olla semmoisia, missä itse asiassa tämän kategorian osalta ne hinnat ei ole liikkunutkaan mihinkään, kun mennään tuon ensimmäiseen kvartaaliin. Ja sitten kun mennään siitä eteenpäin, niin itse asiassa ne kääntyy deflaation puolelle. Siellä on sen jälkeen polttoaineiden hinnat luultavasti laskenut, jolloin ne käänny nyt uudestaan tästä nousuun. Mutta jos niin kuin pysyttäisiin vaikka näilläkin tasoilla, niin jossain vaiheessa nämä energian hinnat on itse asiassa inflaatiota laskeva tekijä siinä vaiheessa, koska ne hinnat on sitten ensi vuoden aikana matalammalla kuin missä ne on ollut siellä vertailukaudella vuotta aikaisemmin. Okei, no tämä nyt oli energia, mutta sitten siellä on niitä muitakin kategorioita, niin miten tämä nyt näkyy sitten firmojen tasolla? No jos katsotaan pikkasen laajempaa kuin niin kuin osaa yhdestä kategoriasta, niin voidaan katsoa hankintapäälliköiden tämmöistä prices paid-indeksiä sekä tuolta tuotannon että palveluiden puolelta, ja kuten tästä näkyy, niin sillä on aika hyvä track recordi ton inflaation suunnan ennustamisessa, ja tämä on ehkä semmoinen niin kuin johtava indikaattori, eli tämä kääntyy ennen kuin se näkyy tuolla kuluttajahintaindeksissä, ja nyt se on tässä viimeisten parin kuukauden aikana kääntynyt tosi vahvasti alaspäin. Ja tämän tyyppinen data, niin kuin moni muukin, mitä itse seuraa, niin kertoo kyllä kovasti siitä, että on niin kuin äärimmäisen todennäköistä, että se inflaatio ennemminkin jarruttaa huomattavasti nopeammin kuin mitä markkina tai ainakin toi yleinen keskustelu, vaikka tuolla Twitterissä tuntuu odottavan tällä hetkellä, että kaikki uskoo, että se tulee jatkumaan paljon vahvempana. Ja taas hyvä niin kuin erottaa tässä Eurooppa ja jenkit, puhutaan nyt tällä kertaa tässä jenkeistä, Euroopan tilanne on niin vaikeasti arvioitavissa energiahinnan ja kaiken muun suhteen, että siihen on vaikea ottaa kantaa. Mutta jos puhutaan jenkeistä, niin se on hyvin todennäköistä, että se inflaatio siellä alkoi paljon aikaisemmin, ja se on monesta asiasta kiinni, esimerkiksi niin kuin tarjontapuolesta, tuotantoketjuista. Nämä alkaa kaikki helpottamaan nyt samaan aikaan. Talous pikkasen jäähtyy, tuo hintoja alaspäin. Yrityksillä on kertynyt varastoja, niin kuin ollaan käyty läpi. Ne auttaa vähän ehkä niin kuin puskemaan hintoja alaspäin. Moni tekijä kertoo siitä, että on odotettavissa enemmänkin sitä, että inflaatio tulee tässä seuraavan 6 kuukauden aikana selkeästi hidastumaan. Ja jos mennään ihan näihin kuukausilukuihin, mitä ei yleensä tarkastella, niin tästä tosiaankin näkee nämä 2 viimeisintä kuukautta, että kuinka paljon se kuukausi-inflaatio on ollut. Ja tässä on nimenomaan hyvä huomata se, että koska inflaatio kertoo siitä hintojen kasvutahdista, niin sen kasvutahdin pitää tästä nykyhetkestä jatkuu tosi kovana, että me nähtäisiin sitä korkeata inflaatiota myös ensi vuonna, kuten me äsken käytiin läpi. Eli tuommoisia isoja palkkeja, mitä nyt ollaan aikaisemmin tänä vuonna nähty, niin pitäisi alkaa ilmestyä tänne oikealle, kun seuraavia inflaatiolukuja raportoidaan, että se inflaatio oikeasti niin kuin jatkuisi edelleenkin myös tuonne ensi vuoteen. Koska nyt kun me saatiin toissa kuukaudessa toi nollaprintti, ja tässä viime kuussa nähtiin, että hinnat nousi 0,1%, niin me voidaan käytännössä estimoida, että mitä tämmöinen kasvutahti tarkoittaisi tuolle inflaatiolle. Koska me tiedetään noiden aikaisempien kuukausien inflaatioluvut, ja jos se jatkuisi tämän vahvuisena tässä seuraavienkin kuukausien aikana, vaikka vaan tonne maaliskuuhun, niin me nähdään, että toi 0,1% kuukausi-inflaatiotahti tarkoittaa sitä, että inflaatio olisi tippunut maaliskuuhun mennessä alle 4%. Vaikka hinnat jatkaisi edelleenkin kasvua vaikka 0,2% kuukausitahdilla, niin inflaatio olisi hidastunut silloin alle 5% maaliskuuhun mennessä.
Ja niin kuin tästä taulukosta voi hyvin lukea, että vaaditaan aika kovia inflaation lukuja, jotta pysyttäisiin edes sanotaan vaikka tuolla 6% tasolla maaliskuussa. Mutta vaikka toi kuukausi-inflaatiotahti olisi joka kuukaudessa toi 0,4%, niin silti meillä olisi ensi kesään mennessä inflaatio laskenut sitten alle 5%. Ja mun mielestä tämä taulukko on ihan äärimmäisen hyvä, kun miettii käytännössä sitä pistettä, että missä ne Fedin hikikarpalot ehkä niin kuin lopettaa virtaamisen ja keskuspankki voi olla pikkasen osakemarkkinoille lempeämpi, jos näin voi sanoa, koska nyt ne on ollut niin kuin nimenomaan se tekijä, joka on markkinalaskua aiheuttanut ja nostanut korko-odotuksia ja korkoja ja se on niin kuin negatiivista osakemarkkinoiden kannalta. Niin kun inflaatio on laantunut tuonne alle 5%, niin varmasti ne äänen sävyt, millä keskuspankki puhuu, niin voi olla sitten jo paljon mukavampia osakemarkkinoidenkin kannalta. Ja tätä markkina varmasti osaa ennakoida niin kuin useampia kuukausia ennen mahdollisesti, kun se edes tapahtuu. Eli jotta ollaan vielä sitä markkinaakin edellä tässä omassa ajattelussa, niin on hyvä miettiä niin kuin sitä tilannetta, että milloin se inflaatio olisi mahdollisesti siellä alle 5%, jolloin se Fedi voi aloittaa sitä jalanottamista sieltä, tässä tapauksessa ehkä sieltä jarrun puolelta. Mä tykkään kyllä tästä taulukosta. Tämä jotenkin vähän niin kuin valaa uskoa siihen, että ehkä tämä inflaatio sittenkin lähtee hellittämään jossain vaiheessa, kun nyt tuntuu siltä, että pelkkiä pökeleitä tuuletin täynnä ja tästä ei tule yhtään mitään. Mutta vaikka tosi me päästä sinne jonnekin 5% tasoille inflaation lukemissa, niin sehän ei vielä kumminkaan ole se tavoiteltava taso. Eli jos Fed yrittää semmoista noin 2% inflaatioon, niin 5% on kumminkin 150% kovempi kuin se 2%. Että siinä on kumminkin vissi ero, että vaikka se on niin kuin positiivinen signaali, niin ei siltikään vielä se tavoitetaso. Joo, 5% ei varmastikaan ole se keskuspankkien tavoitetaso, eikä se riitä keskuspankeille, mutta monella tapaa se auttaa varmaan osittain myös taltuttamaan sitä inflaatiota sitä kautta, että kuluttajat huomaa, että ne hinnat ei enää nousekaan samalla tavalla, ne huomaa niin kuin kategorioita, missä hinnat on oikeasti jo laskenut. Se ehkä niin kuin parantaa taas sitä kulutushalukkuutta. Samaan aikaan yrityksien puolella ehkä sitten poistaa sitä niin kuin tarvetta niille hinnankorotusten jatkamiselle. Eli ikään kuin se sentimentti sen inflaation suhteen alkaa paranemaan ja normalisoitumaan. Ja samaan aikaan, kun meillä on kuitenkin talous joka selkeästi jäähtyy molemmilla puolin Atlanttia ja monessa paikkaa globaalisti, niin ei välttämättä kuitenkaan tule samanlaista painetta ja kysyntä-tarjonta kohtaa sitten taas paremmin useammassa niin kuin palvelussa ja hyödykkeessä. Eli tässä on aika hyvät avaimet kuitenkin siihen, että tuo inflaatio hidastuu aika nopeasti ja tässäkin mä luulen, että voi käydä jopa niin, että kun markkina ehkä aikaisemmin ei uskonut siihen inflaatioon, että se lähtee liikenteeseen ja se inflaatio yllätti markkinat, niin tällä kertaa luulen, että se yllätys voi olla ennemminkin se, että se inflaatio hidastuu odotettua nopeammin. No niin, ja sitten karhu- ja härkäkeissien pariin. Ja ennen kuin aloitetaan, niin voitaisiin melkein ottaa nämä kyllä pois. Tämä on ihan aivan hirveän tuntuna. En tiedä, kuuluuko olisi kovin hyvin, mutta joka tapauksessa kävi varmaan selväksi, että kuka täällä on nyt se karhu ja kuka täällä on se härkä. Ja niin kuin taustallakin näkyy, niin nyt vähän katsotaan niitä keissejä, että kummalla puolella kannattaisi ehkä olla treidaajana just nyt tällä hetkellä. Mulla itselläni on ehkä vähän karhusempi näkemys kuin mitä sulla, mutta tässä taustalla näkyy aika hyvin nyt tämä korrelaatio edellisten laskujen ja nousujen kanssa, eli periaatteessa ainahan saa laitettua sen oman keissin näyttää hyvältä johonkin tiettyyn ajankohtaan etsimällä vaan semmoisen tietyn hyvännäköisen graafin, joka sitten näyttää siltä, että okei, nyt mennään ylös tai nyt mennään alas. Ja mä oon ehkä itse viljellyt Twitterissä enemmän niitä laskunäkemyksiä, kun taas sitten sulla on ehkä ollut enemmän se, että sä oot vielä nousun kannalla. Ja nyt nämäkin asiat, mitä me tässä käydään, niin nehän ei ole mitään totuuksia tai mikään ei ole varmaa, mutta me pyritään nyt tuomaan mahdollisimman paljon molemmilta puolilta erilaisia keissejä ja katsoa vähän, että kumpi ehkä ainakin katsojen puolesta, niin kumpi on sitten parempi. Joo, ja nimenomaan tämä kaikki oikeastaan pohjautuu aina tämmöiselle skenaariotyöskentelylle. Sen jälkeen mäkin olen puhunut tuosta omasta karhuskenaariosta, joka on mun mielestä tällä hetkellä se epätodennäköisempi skenaario edelleenkin. Härkäskenaario on se todennäköisempi skenaario, mutta koska ei ole mitään kristallipalloa, niin molempiin skenaarioihin pitää valmistautua ja pystyy hyödyntämään sitten siinä vaiheessa, kun näyttää siltä, että kumpi niistä skenaarioista oikeasti on toteutumassa.
Eli mitä meillä on nyt tarkoituksena tässä tehdä, niin täällä oli Twitterissä aika hyvin yksi kaveri kerännyt nimenomaan nämä kaikki karhuargumentit yhdeksi pitkäksi pötköksi, ja nyt käydään niitä tässä läpi. Mä tuon näitä twiittaajan asioita ehkä hieman kärjistetysti esiin, ja sitten taas sä puolesta saat ampua niitä halutessasi alas, näitä väitteitä, niin kuin sieltä härkäpuolelta nimenomaan, ja ehkä se totuus sitten piilee jossain siellä välissä, koska etukäteen näitä ei ole helppo nähdä näitä asioita, ja niin kuin esimerkiksi viimeksi finanssikriisissä, niin kaikki ekonomistit ja muut mestarit oli sitä mieltä, että meillä ei ole mitään hätää, kunnes taas sitten yhtäkkiä huomattiinkin ihan muutaman tunnin jälkeen, että voi hitto sentään, että koko rahoitussysteemi meinasi kaatua siltä seisomalta. Mutta jos me lähdetään näiden twiittien pariin, niin tässä ensimmäisenä argumenttina nyt täältä karhupuolelta olisi se, että kuluttaja ei voi tällä hetkellä hyvin. Eli tässä on tämmöinen kuluttajaluottamussentimentti, ja se ei ole 5 vuosikymmeneen ollut yhtä heikko kuin tällä hetkellä. Tämähän nyt ei ainakaan mun karhusen näkemyksen takaa näytä ihan hirveän positiiviselta osakemarkkinoiden suhteen. Joo, tosiaankin tässä puhutaan siitä, että toi bruttokansantuotteen kasvu olisi negatiivista myös tuossa 3. kvartaalilla ja 4. kvartaalilla, kuten se oli myös 1. ja 2. kvartaalissa. Ja tässä tosiaankin puhutaan aina siitä reaalikasvusta, että täytyy myös miettiä, että kun meillä on niin kova tuo inflaatio, niin mitä se käytännössä tarkoittaa sen talouskasvun, nimelliskasvun suhteen ja vaikka sen suhteen, että miten kovaa niin kuin yrityksien liikevaihdot silloin oikeasti kasvaa ja mitä se tarkoittaa myös sieltä niin kuin yrityksien näkökulmasta. Eli loppupeleissä myöskään se, että jos toi talouskasvu asettuu pikkasen nolla alapuolelle, mitään isoa laskua ei niin kuin tällä tietoa tulla näkemään tuossa loppuvuodenkaan aikana, vaan hyvin niin kuin lähellä nollaa ollaan, että onko se reaalikasvu siinä pikkasen nolla alapuolella vai yläpuolella, niin se on ehkä aika detalji-kysymys. Et me tiedetään, että se nimelliskasvu on sitten se inflaatio plus miinus se BKT-reaalikasvu, eli kuitenkin se nimelliskasvu siellä taloudessa on edelleenkin hyvin vahvaa, eli tällä hetkellä sitä noin 8% luokkaa, ehkä pikkasen ylikin. Et siinä mielessä edelleenkin niin kuin talous kasvaa nimellisesti, yrityksien tulokset kasvaa nimellisesti, mutta tämä lyhytaikainen hitti, mitä tällä hetkellä nähdään tuolla taloudessa, niin se niin kuin hetkellisesti ehkä heikentää niin kuin kuluttajakysyntää, heikentää ehkä kysyntää yrityksiltä, mutta toistaiseksi meillä on nähty sitä. Et kuten viime jaksossa käytiin läpi, viime kvartaalilla raportoitiin kaikkien aikojen ennätystulokset. Tällä hetkellä, kun katsotaan analyytikoiden ennusteita, kun kvartaali on jäljellä enää vähän yli 1 viikko, niin tällekin kvartaalille ennustetaan edelleenkin niitä ennätystuloksia. Ja jos niin kun yritykset pystyy takomaan niitä ennätystuloksia näin synkissä tunnelmissa, kun kuluttajista ei ole tuntunut näin pahalta 5 vuosikymmeneen, niin kuinka paljon matalammaksi tuo kuluttajaluottamus voi enää tästä vajota, koska jossain vaiheessa se yleensä löytää sen pohjan, ja me ollaan joskus katsottu statistiikkaa JP Morganilta siitä, että yleensä kun kuluttajaluottamus on näin matala, niin loppupeleissä silloin, kun se pohja sieltä löytyy, niin ne tuotot osakemarkkinoilla siitä eteenpäin onkin taas niin kuin poikkeuksellisen hyviä. Eli tämän suhteen niin oikeastaan se nyt hyvin pitkälti riippuu siitä, että miten ne yritykset oikeasti pystyy takoon niitä ennätystuloksia vielä jatkossa. Mutta sitten seuraava, eli tämä, että kuluttajilla säästämisaste on laskussa oikeastaan hyvin pitkälti sen suhteen, että koska nyt inflaatio jyllää ja korot nousee ja muuta, niin ihmisillä vaan kerta kaikkiaan on vähemmän säästettävää, koska kulut nousee joka rintamalla. Joo, tämä on asia, mitä on vaikea kiistää, ja se selkeästi tällä hetkellä tässä korkean inflaation ympäristössä syö kotitalouksilta niitä puskureita, vaikkakin siltikin toi säästämisaste on edelleenkin positiivisen puolella, mutta se on sen normaalin trendin alapuolella, eli kotitalouksille ei jää niin paljon säästöä kuin normaalisti. Mutta tässäkin varmasti tuo inflaatio näyttelee isoa roolia. Ja kuten äsken katsottiin, niin jos se inflaatio nyt suhteellisen nopeastikin laskee tuolta 9% sinne alle 5%, ehkä alle 4%, niin aika nopeasti myös ne kotitalouksien reaaliansiot kääntyy taas positiivisen puolelle, mikä tarkoittaa sitä, että myös enemmän jää säästöön, enemmän jää kulutukseen, jolloin se tilanne voi korjaantua aika nopeastikin sitä kautta, että se inflaatio nopeasti madaltuu. No sitten seuraava, eli öljy, ja se yleensä sen hinta, niin se jollain tasolla ainakin ennustaa talouden kiivautta tai hitautta, ja nyt tällä hetkellä se taas sitten meinaa oikeastaan niin kuin kaatua sinne puolelle, että talous hidastuisi.
Joo, se on totta ja ehkä öljyn osalta kyse on myöskin siitä, että ollaan koettu jonkunlaista tarjontashokkia. Nyt siitä tarjontashokista ainakin hinta on lähtenyt palautumaan jonkun verran sitä kautta, että se kysyntänäkymä on lähtenyt laskemaan. Ja tämä on ehkä enemmänkin normaalia sitä talouden syklisyyttä, että nyt kun öljy on tuossa lähes $90, niin se öljyn hinta sillä tasolla ei mun mielestä kerro ollenkaan siitä, että talous olisi mitenkään super heikko tai menossa johonkin niin kuin syvään taantumaan tai lamaan. Että sitten jos se oltaisiin semmoisessa tilanteessa, niin öljyhinta olisi jossain paljon alempana, kuten me ollaan nähty, mitä finanssikriisissä tapahtui, mitä koronakriisissä tapahtui, niin öljyn hinta oli jossain ihan muualla, joka kertoi siitä niin kuin superheikkoudesta siellä talouden puolella. Ja sitten seuraava. Eli tämä koko systeemi on aivan liian vivutettu. On yksityissijoittajat ja valtiot ja kaikki on vaan todella vivutettuja tällä hetkellä. Ja oikeastaan pienikin tällainen ylilyönti esimerkiksi vaikka tässä keskuspankin kiristyksessä, että jos sitä jatketaan liian pitkään, niin se saattaa sitten johtaa dominoefektiin, missä sitten lähtee koko matto oikeastaan niin kuin koko systeemin alta. Joo, toi on oikeastaan niin kuin semmoinen riski, että se voi se dominoefekti lähteä joskus jostain pienestäkin asiasta liikenteeseen ja siinä samaan aikaan, kun joko valtiojohdon puolesta tai keskuspankkien puolesta tehdään virheitä, niin se voi lähteä kumuloitumaan ja siitä voi aiheutua jonkinlainen dominoefekti. Se on niin kuin se riski, mikä tässä sijoittamisessa aina on, mutta toistaiseksi ei ole mitään niin kuin isoja merkkejä siitä. Jos katsotaan vaikka noita luottoriskijohdannaisia niin yrityksien, valtioiden tai muidenkin toimijoiden osalta, niin ei ole mitään niin kuin, riskiä, mitä markkina olisi alkanut hinnoittelemaan siitä, että mitään isompaa dominoefektiä olisi pääsemässä syntymään. Me ollaan hyvin päästy vauhtiin tästä. Tämä menee oikein kiivasta tahtia eteenpäin. Seuraava sitten tämä Fedin tase. Eli se on nyt lähtenyt laskuun. Ja joskushan me ollaan täällä TC:ssäkin silloin, kun oltiin vielä niin kuin kovassa nousukiidossa markkinoilla, niin don't fight the Fed. Eli niin kauan kun tämä Fedin tase nousi, niin osakemarkkinoillakin oli tapana nousta aina sitä myötä. Ja nyt sitten kun tämä tase on lähtenyt laskemaan, niin ainakin voisi olettaa, että osakemarkkinat lähtisi myös sitä myötä laskuun. Joo, se on vielä iso kysymysmerkki, että mikä se kvantitatiivisen kiristämisen efekti tulee olemaan, koska se on nopeampaa kuin ikinä historiassa, mitä sitä ollaan tehty. Saa myös nähdä, että kuinka kauan Fedi uskaltaa tai pystyy sitä tekemään. Se voi olla, että jossain vaiheessa tulee se rajakin vastaan, että ikään kuin markkina ei sitä kestä, jos mennään niin kuin siihen suuntaan. Mutta siitäkään ei ole mitään niin kuin, todisteita ainakaan toistaiseksi vielä, että sehän alkoi toi QT kesäkuussa, ja mitä sen jälkeen nähtiin, niin tämän vuoden kaikista suurin nousuralli. Eli se QT, kun se aloitettiin puoliteholla silloin kesäkuussa, niin se ei ole aiheuttanut mun mielestä mitään isoa efektiä ainakaan tuolla markkinoilla. Ja nyt kun se tuplaantuu se QT 95 miljardiin dollariin kuukaudessa, paljon sitä tasetta pienennetään, niin on vielä niin kuin jää nähtäväksi, että mikä se vaikutus oikeasti tuolla markkinoilla on. Et siinä, missä ne QE-ohjelmat, missä Fedi osti noita erilaisia papereita, niin silloin toimittiin suoraan siellä finanssimarkkinalla ja ostettiin sieltä oikeasti papereita pois. Nyt kun tasetta pienennetään, niin siinä taseen pienentämisessä annetaan pelkästään sieltä taseesta erääntyä näitä papereita, eli mitään ei myydä sieltä taseesta pois. Eli siinä mielessä voi ajatella, että se efekti luultavasti on huomattavasti pienempi kuin se, kun oikeasti toimitaan siellä markkinoilla ostamassa niitä velkakirjoja pois sieltä. Ja Fedin aiheella jatketaan, eli tämä kiristys just mistä puhuttiin itse asiassa siinä vivutuskohdassakin, niin jos Fedi jatkaa liian kireänä, liian pitkään, niin se saattaa tosiaan vähän niin kuin yliampua, jonka jälkeen sitten joudutaankin taas tavallaan sen spektrin toiseen päähän ääritilanteeseen, joka ei sekään välttämättä ole hyvä. Joo, se on iso riski, että Fedi katsoo tuonne peruutuspeiliin ja tekee sillä perusteella ratkaisuja, eli jatkaa sitä kiristämistä liian pitkään ja liian korkeisiin korkoihin. Se on se niin kuin riski tässä tilanteessa. Ja tässä graafissa nyt haetaan toi prosentuaalinen muutos tuossa Fedin kiristyksessä, joka mun mielestä on niin kuin aivan väärä mittari, eli ennemminkin tärkeämpää on se absoluuttinen koron taso, koska se on se, mikä niin kuin markkinoille merkitsee, että vaikka se kiristystahti onkin ollut nopeata, niin totta kai se on prosentuaalisesti aika kova, kun lähdetään tuolta käytännössä nollista ylöspäin. Et jos katsoo vaikka graafia ja historiaa tuosta viimeisen 70 vuoden ajalta ja laskee sieltä sen keskiarvon, niin itse asiassa taidetaan olla sen keskiarvon alapuolella tuolla ohjauskoron
niin kuin näkökulmasta, mikä tarkoittaa sitä, että nyt on niin kuin historiallisesta näkökulmasta Fedi elvyttävämpi kuin se keskimäärin on ollut historiassa. Et siinä mielessä tämä ei välttämättä osakemarkkinoiden näkökulmasta ole niin negatiivinen asia, että silloin kun korot on ollut tällä tasolla, missä nyt tulee olemaan jossain 4%, niin silloinhan me ollaan nähty vahvoja nousumarkkinoita, härkämarkkinoita, että ei mun mielestä ole mikään tekijä, joka millään varmuudella ajaisi osakemarkkinoilta miltään jyrkänteeltä alas. Jos me siirrytään tänne Euroopan puolelle, niin täällä tosiaan, ensinnäkin ollaan puhuttu jo moneen kertaan sitten, että Saksassa ja Euroopassa ylipäätään tämä tilanne on täysin eri kuin mitä sitten Jenkeissä, ja täällä tilanne on tosi huono, varsinkin näiden nousevien energiakustannusten vuoksi. Ja nyt tässä sitten taas karhukommenttina ehkä sinne härkäpuolelle olisi se, että 25% SP500-senkin tuloksista tulee sitten Euroopan puolelta, niin vaikuttaako tämä nyt sitten kuinka vahvasti taas sitten tuohon jenkkimarkkinoihin? Joo, se varmasti jonkun verran vaikuttaa. Jos lähdetään purkamaan suoraan tuosta graafista, niin se on hyvä aina, kun näissä karhuketjuissa Twitterissä näkee, että poimitaan ne kaikista dramaattisimman näköiset graafit, jotka näyttää niin kuin tosi heikolta ja vahvistaa sitä omaa keissiä siinä. Niin tässäkin tämän graafin kuvan ottamisen jälkeen energiahinnat on puolittunut sitten taas tuolla Saksassa, eli ne ei tosiaankaan huitele enää noin korkealla, missä niin kuin tämän graafin aikana ne huiteli. Ja tuo energiakriisi on ihan fakta ja se tulee vaikuttamaan Euroopan talouteen, tullaan näkemään varmaan jonkunlaista taantumaa. Se vaikuttaa varmasti noiden SP500-yhtiöiden tuloksiin, mitä ne kerää Euroopasta, mutta kysymys on se, että kuinka paljon se vaikuttaa ja kuinka pitkäksi aikaa. Eli kun se osakkeen arvostus muodostuu niistä kaikista tulevaisuuden kassavirroista, niin jos se vaikutus kestää joitain kvartaaleita, tai jos se vaikutus on suhteellisen pieni, niin se vaikutus siihen varsinaisen osakekurssiin alkaa muodostumaan suhteellisen pieneksi, ja niin kuin monella tapaa voidaan sanoa, että näitä riskejä noihin osakekursseihin on jo hinnoiteltukin. Otetaan tähän loppuun vielä sentimentti, ja sitähän me seurataan täällä TC:ssä aika usein, ja se toimii aika usein myös kontraindikaattorina. Ja tässä nyt ehkä niin kuin pointtina on se, että kun nämä karhuset sentimentit, niin ne ei oikeastaan vielä näytä sitä pohjaa, vaan se karhusentimentti saattaa jatkuu pitkäänkin. Ja jos se jatkuu pitkään, niin myös rahavirrat tuppaa lähteä sitten markkinoilta poispäin, ja niin kuin ollaan myös TC:ssä yleensä niin kuin seurattu rahavirtoja liikkeitä, niin follow the money, eli silloin kun isot institutionaaliset sijoittajat lähtee sijoittamaan johonkin, kurssilla on tapana nousta, ja jos se taas vetää pois markkinoilta, niin silloin kursseilla on tapana laskea. Joo, tosiaan se negatiivinen sentimentti yleensä toimii kontraindikaattorina parhaiten silloin, kun ollaan pitkäkestoisessa nousumarkkinassa, jossa nähdään tämmöisiä lyhytkestoisia viikkojen tai muutaman kuukauden mittaisia laskuperiodeja. Silloin se sentimentti toimii kaikista parhaiten. Se on totta, että kun ollaan pidemmässä karhumarkkinassa, se sentimentti saattaa olla pidemmän aikaa hyvin negatiivinen, eikä kerro välttämättä niinkään hyvin siitä käännöspisteestä siellä markkinalla. Mutta itse asiassa just viime viikon jaksossa katsottiin slaidia, missä nähdään, että se nykyinen sentimentti on itse asiassa, etenkin kun sitä katsotaan useamman viikon keskiarvona, niin huomattavan negatiivinen, ja itse asiassa ollaan negatiivisemmassa sentimentissä, kun tässä esimerkissä käytetty tuo finanssikriisi. Ja se kertoo siitä, että kun finanssikriisi oli se kaikista raju laskumarkkina 70 vuoteen, nyt tämä sentimentti markkinoilla on sitäkin negatiivisempi kuin siellä finanssikriisin ikään kuin heikoimpina hetkinä, joten se nykysentimentti siinä valossa, se vaikuttaa siltä, että se on aivan äärimmäisen yltiönegatiivinen, ja ehkä niin kuin sitä kautta mä alan ajattelemaan sitä pikkuhiljaa kontrasignaalina, koska mitä enemmän ääriarvoissa aina ollaan, niin sitä todennäköisempää se on, että jossain vaiheessa se kääntyy ikään kuin kontrasignaaliksi ja palaudutaankin sinne pidemmän aikavälin keskiarvoon sitten. Ja se on totta noiden rahavirtojen suhteen kanssa, että siitäkin tulee pikkasen niin kuin sekavaa viestiä sitä kautta. Viime viikolla me katsottiin sitä, että rahaston hoitajat on kääntynyt niin kuin vähemmän osakepainojen ylipainottamiseen sitten finanssikriisin, eli ollaan siellä finanssikriisin pohjienkin alapuolella siinä, että kuinka moni rahastonhoitaja on niin kuin tilassa ylipainota osakkeita. Että se on taas ehkä niin kuin myös kontrasignaalina ihan ok, mutta toisaalta se, mikä mua myös huolestuttaa, ja ehkä tähän loppuun yksi tämmöinen negatiivinenkin kaneetti, niin se, että yksityissijoittajat ei ole vielä isoina massoina lähtenyt pois markkinoilta tämän nyt nähdyn laskun aikana. Et se on ehkä yksi niin kuin isoimmista varoitussignaaleista, että on kysymys siitä, että onko yksityissijoittajat oppinut olemaan panikoimatta,
ja näkemään niin kuin osakemarkkinat pitkäjänteisemmin kuin ehkä aikaisemmin, ja sitä kautta sitä paniikkia ei olekaan koskaan ja missään vaiheessa edes tulossa, vaan yksityissijoittajat on tyytyväisenä ennemminkin sitä ostanut lisää nyt laskeviin kursseihin osakkeita, ja se paniikki ollaan ennemminkin nähty tuolla niin kuin NS-ammattilaisten, eli rahaston hoitajien puolella, ja se merkkaisikin niin kuin pohjaa tässä markkinassa. Et siinä mielessä saadaan pikkasen niin kuin tämmöisiä mixed messages tuolta markkinalta, ja voidaan rakentaa sitä omaa härkä- tai karhukeissiä tästäkin molempiin suuntiin valitsemalla semmoinen data, mikä tukee sitä omaa narratiivia sitten. Eli siinä on nyt sitten argumentteja puolelta sekä toiselta, karhua ja härkää tarjolla, ja nyt sitten ehkä tässä nyt niin kuin kaikista hauskimpana on se, että kun sä voit aina rakentaa sen keissin, niin kuin sanoit tässäkin jaksossa moneen kertaan, että kummalta puolelta vaan. Jos sä näet jotain karhusia esimerkkejä jostain asioista, niin sä voit rakentaa sen keissin sen pohjalta. Jos sä näet jotain härkäisiä esimerkkejä jostain, niin sä voit rakentaa sen härkäkeissin sen pohjalta. Ja loppujen lopuksi sunhan pitää olla vaan ennen markkinaa aina paikalla ja toivoa, että se markkinakin haluaisi tulla sitten sinne jossain välissä. Mutta sitten se, että mistä sä oikeastaan tiedät, mitä markkina ajattelee, ja ajatteleeko se saman tapaa joku markkina, vai onko se jo siellä kontrapuolella, jolloin sä oot oikealla puolella, vai kontraako se jo kontraajan, niin kuin tästäkin puhuttiin jossain jaksossa, että pitää olla oikeastaan kontraajakin välillä, jotta sä olisit siellä oikealla puolella. Eli tämä levelöinti on täysin loputonta ja täysin loputon suo, mutta se tässä on ehkä kaikista hauskinta just, että sä yrität olla aina oikealla puolella, vaikka se ei loppujen lopuksi olekaan se oikea puoli. Joo, ja tässä on mielenkiintoista tosiaan tässä markkinan tulkitsemisessa kanssa se, minkä takia tämä onkin niin mielenkiintoista ja niin kuin jossain määrin ehkä addiktoivaa, että kun sille, niin kuin, tässä ei ole niin kuin se perusyhtälö, että 1+1, niin siitä ei välttämättä tule samalla tavalla 2, että ne ei ole sama niin kuin yhtälö, joka toimisi aina, kun seuraa markkinaa, vaan tuntuu siltä, että markkina on aina fokusoitunut johonkin tiettyyn asiaan. Tällä hetkellä se tuntuu olevan se inflaatio, joka ohjaa keskuspankkia ja korkopolitiikkaa. Se on se kaikista tärkein muuttuja tällä hetkellä markkinalla. Kun mennään tästä vuosi eteenpäin, niin se tärkein muuttuja markkinalle on luultavasti jotain muuta. Mutta tällä hetkellä se on aika selkeä, että tuo inflaatio on se kaikista tärkein asia. Mutta siellä taustalla on 150 muuta muuttujaa kanssa, jotka vaikuttaa jollain tasolla kanssa siihen, että mitä siellä markkinalla tapahtuu. Ja sitten aina yhtenä hetkenä pitäisi osata poimia ne oikeat asiat sieltä markkinalta, tulkita niitä ja tulkita sitä, että miten markkinan näkemys niiden asioiden suhteen tulee muuttumaan tässä seuraavan 6 kuukauden ja vuoden aikana, jolloin sä pääsisit siihen lopputulemaan, että kuinka se mahdollisesti vaikuttaa sitten tuonne osakemarkkinoille, yrityksien tuloksiin, yrityksien arvostuskertoimiin ja kaikkeen muuhun, mistä sä voisit oikeasti sitten niin kuin tehdä rahaa. Ja se on varmaa, että markkina ei tykkää epävarmuudesta, mutta se, että onko se sitten se, kun se ensimmäinen epävarmuus siirtyykin sivuun, niin se tulee sieltä sun 150 muun asian listasta se seuraava tilalle, niin eikö se tilanne ole silloinkin taas epävarma? Eli loppujen lopuksi markkinakin on koko ajan semmoisen epävarmuuden alla, ja aina sanotaan, että markkina ei tykkää epävarmuudesta, mutta sitten kun tavallaan se tilanne raukeaa, niin sitten saadaan jonkinnäköinen suunta markkinalla, mutta se on aika lyhyt hetki, kun se epävarmuus on poistunut markkinalta. Ja tällä hetkellä tuntuu siltä, että niitä epävarmuustekijöitä on niin paljon tuolla markkinoilla, niitä riskejä on niin paljon, niitä riskejä on hinnoiteltu paljon, että se avaa oven ennemminkin tässä vaiheessa sille niin kuin positiivisemmalle skenaariolle, kun ne riskit alkaa hälvenemään tässä jossain vaiheessa. Että ehkä niin kuin kaikista kuvaavin niin kuin kuvaa tästä jaksosta on nimenomaan se korkokäyrän muutos, että kuinka koko ajan ollaan niin kuin mennyt negatiivisempaan, ja se on ehkä niin kuin se tärkein asia markkinoiden kannalta tällä hetkellä, että mihin ne korot on mennyt, ja siltikään markkina ei ole vielä laskenut uusiin pohjiin, ja sitten se tämän jakson toiseksi tärkein kuvaaja, eli se inflaation hidastumistahti oletettuna siihen, että se kuukausi-inflaatio pysyy samantyyppisenä, mitä se nyt on viimeiset pari kuukautta näyttänyt olevan, niin se nopea inflaation laskutahti nimenomaan ehkä avaa niin kuin, markkinoille oven siihen, että ne odotukset oikeasti lähtee sitten maltillistumaan pikkuhiljaa, jolloin kun se korkokäyrä lähteekin siihen toiseen suuntaan tai edes stabiloituu, niin osakemarkkinat voi rallatella taas ylöspäin. Toivotaan, että vuoden päästä oltaisiin korkeammalla, mutta silti mä aion istua mun sorttituotteen päällä vielä ainakin tovin. Mä en nyt tiedä, että onko se nyt sitten huomenna tai ylihuomenna, kun mä sen myyn, mutta ainakin toistaiseksi niin pidetään sorttituote salkussa ja lähdetään katsoa vielä ne salkut. Ja siitä sorttituotteesta puheen ollen, niin se jököttää nyt tuolla kovimmalla tuottoprosentilla tuolla mun salkussa, noin 500 pinnaa, ei huono, olisi voinut mennä huonomminkin, mutta tässä niin kuin sanoin, niin mulla on vähän se fiilis vielä, että ei olla nähty vieläkään sitä viimeistä 6-12
kunnon flashia. Ja just äsken puhuit tuossa, kun yritettiin battlea tässä, että yksityissijoittajat, niin ne on vieläkin vähän liian tiukasti kiinni markkinassa, että siellä ei ole vielä nähty sitä kunnon maton vetäisyä jalkojen alta, ja se on se, mitä mä odotan, ja sen takia mulla shorttituote vielä pysyy salkussa. Voi olla, että jos tämä alkaa hinnan puolesta nyt kääntymään jotenkin nousuun, SP500, missä tämä shorttituote on kiinni, niin voi olla, että mä esimerkiksi vaikka puolet heitän pois, eli nyt kun tässä on myyntilupa tullut mulle pankkihenkilönä, kun pitää olla tämä kuukausina kiinni näissä, niin pystyy ainakin vähän vähentämään sitä riskiä. Eli ei enää olla niin kuin täysillä mukana siinä treidissä, vaikka edelleenkin on kumminkin vähän siellä karhupuolella. Mitään muuta salkussa ei ole tapahtunut, edelleen hyvin uraanipainotteinen, ja ei oikeastaan muuta kuin se, että toivotaan nyt vaan, että päästäisiin tuonne plussan puolelle vielä tämän vuoden loppuun mennessä. Onko sulla mitään kysyttävää? Ei. Asia kunnossa. Mites Jukka sun salkku? No tämä on tosiaankin vähän tylsän näköinen, eli tosiaankin ainut aktiivinen rivi on Teslaa, eli otin pikkasen viputuote longia taas tuosta, kun osuttiin siihen nousevaan trendilinjaan. Tämä meni stoppiin, tämä tuote. Sitä oli vaan alle prosentin verran salkusta, eli ei juurikaan mitään. Viime viikollahan mulla oli salkussa muutamia rivejä, kun mentiin siihen inflaatiolukuun, sekä sitten yksi shorttituote, mikä oli superisolla vivulla, ja kun markkina lähti niin rajusti alaspäin, se suojasi aika hyvin sitä salkkua. Eli vaikka mulla oli useampi rivi siellä salkussa, niin itse asiassa sinä päivänä salkku ei oikeastaan laskenut mihinkään, vaikka nähtiinkin se kaikista isoin laskupäivä useampaan vuoteen. Eli siinä mielessä se oli ihan onnistunut suojaus. Sitten siinä loppuviikon aikana joitain muutamia yksittäisiä treidejä, ja itse asiassa salkku on noussut 2% viime viikon tarkastelusta katsottuna, vaikka niin kuin oma näkemys on ollut enemmänkin niin kuin härkänen ja on koittanut muutamia longitreidejä, niin siitä huolimatta salkku on noussut, vaikka markkina on tullut rajusti alaspäin, niin siinä mielessä ihan hyvä niin kuin torjuntasuoritus tässä tämänkin viikon aikana, ja käyrä osoittaa mukavasti ylöspäin. Vuoden alusta laskettu tuotto ylitti jo 25%, ja tuo yhden vuoden tuotto lähentelee tuommoista 50% rajaa jo, eli aika hyvin onnistunut tässä markkinassa lähinnä niin kuin longituotteilla, vaikka ollaan lähinnä menty alaspäin indeksien osalta. Loistavaa. Me aina välillä saadaan noita kysymyksiä siitä, että miten noi viputuotteet oikeastaan toimii. Meillä on Traders Clubin 10-jakso. Me istutaan siellä pimeydessä ja pohditaan näitä samoja asioita vähän eri setupissa, mutta siinä 10-jaksossa siinä käydään aika hyvin läpi se, että miten nämä kaikki sertifikaatit, turbot ja kaikki muut vipuhärvelit, niin miten ne toimii, niin se kannattaa ehdottomasti tsekata, jos aihe kiinnostaa. Ja nyt ollaan tultu taas jakson loppumetreille, ja nyt oikeastaan me tarvittaisiin teiltä kommentteja. Ootteko te härkäpuolella vai karhupuolella? Jos ette jaksa kommentoida sen kummemmin, laittakaa emoja edes sinne kommenttikenttään, saadaan pieni vähän niin kuin sentimenttikysely sinne matkaan, ja samat vanhat tutut jutut muutenkin, eli peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Onko sulla Jukka jotain vielä tähän loppuun? Hyviä treidejä. Ensi viikko. Morjens!